Sähköt kotiin fossiilisilla ei paljon lämmitä, paitsi ilmastoa. Scanofficen aurinkopaneelit lämmittää mieltä ja lompakkoa. Vakuutukset kesäautoille, käyttöautoille, lapsille, kodille ja kaikille muulle tärkeälle osoitteesta pohjantähti.fi/Keski-Suomi. Nyt ollaan täällä Fiskarsissa Bikes, Burgers and Beers -tapahtumassa ja täällä on nyt tällainen vähän rouheempi sähköfillari, niin voisitko sä vähän kertoa mikä tää on ja mihin tarkoitukseen? Tää on Tern Orox. Tää on maailman uutuus, eli pitkäperäinen läskipyörä. Pitkäperäinen läskipyörä. Joo, pitkäperäthän on kehitetty jo 90-luvun puolivälissä. Extracycle oli ensimmäinen. Nyt sitten suomalaiset suunnittelijat halusivat Suomen olosuhteisiin soveltuvan. Eli tää on suomalainen tuote? Suomalainen suunnittelu. Okei. Eli tällaisen ympärivuotisen pyörän, jolla pärjää meikäläisissä olosuhteissa, millä saa ne 2 lasta vietyä aamulla päiväkotiin ja jatkettua siitä sitten töihin. Ja Joo. illalla tultua sitten vielä ruokakaupan kautta kotiin niiden lasten kanssa. Yllättäen paksupyöräisellä pyörällä voi harrastaa maastoretkeilyä tai ihan mitä tahansa vapaa-ajan ajoa. Että itse olen käynyt 800 akulla, joka on siis vakioakku, niin parhaimmillaan 150 kilometriä. Omassa maastoretkeilyssä osoittautunut noin 120 kilometriä. Pyörän suuresta koosta ja painosta huolimatta se kulkee kauhean kevyesti, eli eko oikeasti on se vaihde, millä maastossakin voi vielä ajaa. Joo. Ja tässä on hihnaveto. Tämä on hihnavetoinen roll-offi, öljykylvyssä oleva 14-vaihteinen napavaihteisto. Parasta mitä rahalla saa, suunniteltu kestämään 100 000 kilometriä. Eniten ajettu dokumentointi yli 400 000 kilometriä. Okei. No se ei ole sitten herkkä ainakaan iskuille ja sellaiselle. Se ei ole sellaiselle, joo. Ja jos puntti jää ketjun väliin tai hihnan väliin, niin se ei ole musta sitten. No ei. Ja hihna on käytännössä hyvin kestävä. Tietenkin tapaturmaisia hihnarikkoja saattaa syntyä, mutta sitten taas toisaalta hihna on myös helppo kuljettaa mukana tarvittaessa. Joo. Ja tässä oli tällainen jännittävä jousitus tässä satulaputkessa. Foxcomb myy Cane Creekin Thudbuster joustotolppia ja pitkäjoustoinen Thudbuster ei kuulu vakiotoimitussisältöön, mutta olen näihin meidän pyöriin osaan laittanut ihan, koska se on niin älyttömän hyvä tässä. Tuo semmoisen täysjoustofiiliksen. Ja sitten tässä on nyt hallintalaitteet. Tuosta oli siis tuo tehosäätö. Mitäs tästä saa sitten? No, tää on tää uusi Boschin Smart System, mistä sä pystyt kelaamaan ihan mitä tahansa sä voit kuvitella haluavasti tietää sun retkestäsi. Kadensseita ja watteja ja navigointia ja mitä tahansa. Tuosta tulee ajovalot ja täältä tulee pitkät. Ja valot on tosi hyvät tässä kyllä. Pitkillä pärjää paikka missä. Ja lyhyillä ei tietenkään heikäisen vastaantulijoita, mikä on kaupunkiajossa tärkeää. Joo, kyllä me tästä odotetaan. Tää tulee olemaan niin kuin kova sana Suomessa. Eli tää on nyt siis ihan uusi tuote? Tää on uusi tuote. Että ensimmäiset tuotantopyörät tuli toukokuussa. Joo. Toukokuussa markkinoille ja sen jälkeen me ollaan muutamia myyty. Mitäs hintapuoli? Kalliimpi malli roll-offi, reilu 9 tonnia, edullisempi ketjuvetoinen 12-vaihteinen alle 7 tonnia. Joo. Toki meillä on tarjous vielä voimassa ensi erän pyörillä, että nyt lähtee vielä about 6 tonnin hintaan edullisempi malli. Sillä mulla on nyt enemmän ajokilometrejä takana ja on osoittautunut kyllä loistavaksi. 2 runkokokoa, M ja L itse asiassa. Kumpi tää on? Tää on M-kokoinen. Ajateltu, että 165-185 pitkille. L on 175-195. Joo. Et tietenkin niin tää on tietyllä tavalla tällainen vähän niin kuin marginaalipyörä, että tästä ei saa joka ikistä runkokokoa. Joo. Ainakaan vielä. Voi olla, että tulevaisuudessa saakin. Kuuluuko nämä laukut niin vakiovarusteisiin? Laukut kuuluu vakiovarusteihin ja mahdollisuus säilyttää jotain pientä, mutta oikeasti tuolla on paikka akulle. Eli tässä pyörässä akku on tässä ulkopaikalla, mutta esimerkiksi sitten kun lämpötilat laskee alle 15 asteen, eli ehkä 2 viikon päästä, niin se akku ruvetaankin käyttämään täällä sisällä. Ajoviimaa ei jäähdytä, sitä range pysyy parempana. Ja Okei, mutta siis miten, onko siellä liitin sitten myös? Siellä on liitin tuolla, joo. Ja parhaimmillaanhan tähän saa siis 2 akkua. Joo. Ja tietenkin akulle mennään täältä toiselta puolelta. Joo.
Mutta siis 2 akkua voi olla kiinni yhtä aikaa, ettei tarvitse Voi olla vaihtaa. kiinni, että sit jos haluaa sen ultimaalisen 300 kilometrin range, niin sekin järjestyy. Joo. Eikä monet tarvii reppuun sitä akkua laittaa, niin molemmat voi olla kiinni. Okei. Voidaan ladata yhdestä akun kiinnikkeestä. Ladata molemmat. Millainen toimitusaika, jos ei ole varastossa? No jos ei ole varastossa, niin ehkä 2 kuukautta. Joo. Mutta tällä hetkellä on aika hyvä varastotilanne vielä. Joo. Edullisemmasta mallista on 2 väriä, vihreä ja keltainen. Tällä hetkellä meillä on vihreätä varastossa, keltaista on saatavilla. Tämä kalliimpi malli tulee ainoastaan tässä yhdessä värissä ja tätä on saatavilla. Joo. Toki meidän pyörät tulee Italiasta, että se on noin 2 viikkoa siitä, kun jos ei ole meidän varastossa, että se on meidän varastossa. Joo. All right. Kiitos. Kiitoksia. Niin, nyt on sitten, ollaan täällä Canyonin osastolla ja täällä on nyt tällainen, mikäs tää nyt sitten on niinku tyypiltään? Tää on gravelpyörä ja sähkögravelpyörä. Sähkögravelpyörä. Eli tää on moottorillinen tommonen soratie-tykki ja tää nyt on vielä tämmönen daily-versio tästä, eli löytyy tartsia ja lokasuojaa valmiina. Joo. Eli meillä on tästä hiukan erilaisia malleja, myöskin tartsia ja lokasuojan saa siihen jälkikäteen, jos haluaa. Joo. Mutta ideana on se, että tämmöisen niinku soratien jurnuttamiseen ja myöskin ihan työmatka- ja arkiajoon aika soveltuva peli. Ja onko tää hiilikuiturunko vai mikä tässä on? Joo, eli ihan täys hiilikuituu. Sitten löytyy myöskin niinku ihan tämmönen kuitunen kaksosainen joustosatulatolppa, eli sitten tää vähän flexaa tässä mukavuustekijä. Ja kaikin puolin niin optimoitu vähän silleen myös mukavuuden suuntaan tätä niinku meininkiä. Ja tässä on vielä mekaaniset vaihteet. Joo. Sähkö. Et löytyy sitten myös sähkövaihteellinen versio ja muutenkin löytyy niinku vähän eri hintaluokista. Jos haluaa maksaa vähän enemmän sähkövaihteita pyöräänsä, niin sekin onnistuu kyllä. Joo. No missä hintaluokissa tämmöiset nyt alkaen liikkuu? Se on semmonen 5 ja 8,5 tonnin välillä noin, niin et siinä on sitten niinku vaihtelua. Riippuen tietenkin siitä, että mitä siihen haluaa speksiä ja muuta. Joo. Minkälainen range tässä on sitten? No riippuen tietenkin ihan siitä, että minkä verran ajaa mäkiä, minkä painoinen kuski on ja ties mitä, kuinka paljon käyttää avustusta. Mutta voidaan puhua jostain 100:sta. Tiedän, että ihmiset on ajanut pidempiä matkojakin. Et riippuen siitä, että kuinka maltillisesti sitä avustusta voi käyttää, mutta aika mukavasti pääsee. Ainakin Moottorilehden arvostelussa oli yllättävän pitkiäkin matkoja päästy ajamaan. Joo. Sitten, niin. Eli tää niinku nämä Fiskarsin alueen polut soveltus tälle pyörälle ihan. Joo, oikein hyvin. Ja kyllähän tässä on kuitenkin joustokeula. On pieni joustomatka siinä, niin sillä pääsee sitä ajamaan vähän rouheampiinkin reittejä. Et varmaan kuski on se ensimmäinen, mikä rajoittaa, että missä voi ajaa. Joo. Onko näissä millaiset toimitusajat vai löytyykö heti hyllystä? No se voi tsekkaa meidän nettisivulta suoraan, mutta jos mä nyt oikein muistan, niin Grizzle Oni saa aika hyvin tällä hetkellä. Ja toimitusaika on silleen, että jos tää on varastossa, niin se on semmoinen viikko pari, kun se on niinku kotiovelle toimitettu. Okay. Ja sitten riippuen tietenkin aina mallista, että joku koko voi olla sit vähän hankalammin saatavilla, mutta tosiaan netistä löytää kaikki ne tiedot, mitä tarvitsee. Millaiset takuut noilla sähkökomponenteilla sitten yleensä on akulla ja Se on oikeastaan aina niinku valmistajakohtaisesti se minimi, mitä sit tarjotaan, on se niinku 2 vuoden tuotetakuu, mikä on sit niinku lakisääteinen. Et sit meilläkin on niinku esimerkiksi rungon osalta on sit niinku siihen lisäksi 4 vuotta, 6 vuoden niinku oma niinku lisätakuu, valmistajainen vapaaehtoinen siinä. Mutta niinku komponenttien osalta niin aina voi sanoa suoraan, että se on se 2 vuotta, mikä on se lakisääteinen, ja sitten jos on jotain valmistajia, mitkä haluaa myöntää jotain pidempiä takuita, se on mahdollista. Mutta lähes poikkeukset se on se 2. Onko akulle mitään syklejä tai muuta? No siinä on aina vähän akkuja valmistajakohtaisesti tietyt, ne voi katsoa sitten tarkemmin, googlettaa akun mukaan vielä, mutta siinä on ne tietyt lataussyklit, minkä jälkeen se kapasiteetti putoaa tiettyyn pisteeseen. Et yleensä on määritelty niin kuin akkukohtaisesti sitten. No onko tullut vielä vastaan näitä lataussyklimäärän täyttymistä, että alkaisi hiipua ne akut sitten käytännössä? Siis on lukenut juttuja, mutta meillä ei niin kuin varsinaisesti yleensä. Se on silleen, että ihmiset kyllä sitten, että
Et onhan noita niinku akullisia pyöriä ollut jo pidemmän aikaa, että varmasti on nyt tullut jollekin eteen, mutta yleensä varmaan ihmiset vaan ostaa uuden akun. Aivan, joo. Et kyllähän se niinku kuitenkin aika maltillisen latauksella miettii, että ihmiset kuitenkin käyttää varmaan aika lailla akun melko loppuun ja tekee sellaista niinku. Joo. Pystyykö tähän vaihtaa tuota akkua, kun se on tuo rungon sisällä? Joo, siis akun pystyy vaihtamaan sitten, että jos niinku, toki joissain malleissa ei ole ehkä niin helposti irrotettavissa, mutta sitten Niin, eli tuossa varmaan moottori puretaan ja sieltä saa sen akun ulos. Joo. Ja et meillä on joitain niinku kaupunkisähköpyöriä, missä akku on niinku täysin suoraan irrotettavissa, et niinku vähemmän sitä integraatiota, mutta toki huolto pystyy tekemään sit tarvittaessa kaikenlaisia juttuja. Joo. Kannattaa seurata meidän verkkosivuilta vähän koeajotapahtumia, koska yleensä ihmiset aina sanoo, että pyöri ei pääse koeajaan missään, niin meillähän on tosiaan säännöllisesti koeajotapahtumia, niin kuin nytkin ollaan täällä Bikes, Burgers and Beersissa. Ja sen lisäksi Peloton Cycling Eateries Helsingissä on aina joku tietty kattaus pyöriä koeajettavissa. Eli jos haluaa pyörää koeajaa niin kuin jossain paikan päällä ennen sitä tilaamista, se on mahdollista. Joo. Ja sitten toki meillä on se, että meillä on 30 päivän palautusoikeus pyörissä. Eli kun pyörä tulee sun kotiin, pistät sen kasalle, teet testilenkkiä hiukan ja toteat, että nyt olikin väärä koko tai on vaikka väärä väri ihan mistä tahansa syystä, niin haluaa sen perua, niin voi ilmoittaa meille siitä, saa palauttaa pyörää ja tilaa sitten vaikka toisen pyörän. Eli mitään ylimääräisiä kustannuksia siitä ei tule. Eli niin kuin kaikki rahat toimituskuluineen saa takaisin sitten. Okay. Eli se on sitten se viimeinen koemahdollisuus, mitä tarjotaan, ja se on semmoinen, mitä niin kuin moni muu ei välttämättä tarjoa. Että meillä on tosiaan testilenkki sisältyy siihen kauppaan ja palautusoikeuteen. No nyt ollaan sitten täällä Superiorin tändillä. Tämä on nyt ilmeisesti aika uusi merkki Suomessa. Joo, uusi Suomessa, että Superior on tehnyt pyöriä 30 vuotta ja niillä on ihan maailmankappitiimit ajaa cross countrya ja siellä on ihan podiumille päästiin tänä vuonnakin naisissa. Ja he on Gravelin pääsponsori niin kuin maailmankapin ja tehnyt pitkään pyöriä, mutta Suomessa me ollaan ruvettu tuomaan näitä nyt oikeastaan tälle kaudelle vasta niin kuin kunnolla. Että. Joo. No minkälainen pyörä tämä nyt sitten on? No tää on tämmönen moderni kevyt sähköpyörä. Okay. Elikkä kevyt sähköpyörät on muuttunut sillä, että ne on entistä kykenevämpiä. Ja tässä on nyt tämmönen uusi Boschin SX-moottori, josta saa sen 55 Nm tehoja. Mutta tää on tosi sähäkkä ja se tuntuu niinku hyvin lähellä semmoista täysavustavan pyörän niinku. Mutta mitä tämä nyt tarkoittaa, tämä kevyt sähkö? No kevyt sähkö tarkoittaa ihan tavallaan just sitä, mitä se nimikin sanoo, että se on oikeasti kevyempi se pyörä. Se on kevyempi käsitellä, se on ketterämpi käsitellä. Se on se, niinku se pääjuttu. Et ihmiset, jotka ei halua, että se polulla vaikka se pyörä painaa sen 24 kiloa, niin näissä päästään sinne alle 20 kiloon painossa. Okei, mutta se ei tarkoita niinku siihen avustukseen mitään. No se voi tarkoittaa, että joillain merkeillä se nyt pystyy saamaan jopa niinku täyttä avustusta ja sitten osa niinku kevyt sähköreistä niinku käyttää vähän kevennettyä avustusta. Tässä on nyt 55 Nm, mutta ne piikkitehot on näissäkin samat, että sit saa niinku ison avun kuitenkin siihen ajamiseen. Joo. No onko ranget samat vai pienemmät? Ranget on niinku lähtökohtaisesti aika lähellä toisiaan, koska näissä kevytsähköpyörissä on sitten monesti jonkinlainen algoritmi, jolla optimoidaan sitä niinku energian käyttöä. Eli nämä yleensä avustaa enemmän vasta silloin, kun se kuljettajakin pistää omia niinku kierroslukuja peliin. Eli kun jalat käy reippaammin, niin silloin tämä moottori avustaa enemmän. Okei. Ja sitä kautta ne pystyy niinku vähentämään sitä energian kulutusta ja ne pystyy niinku kevyemmillä akuilla niinku nämä pyörät tekemään samantyyppistä rangea kuin taas täyssähkö. Eli paljon se painoero nyt sitten raskaan tai täysavusteisia tämän kevyen välillä? Sen pystyy karkeasti sanoa, että se on noin 25 pinnaa. Että semmoinen vähän alle 20 kiloa, jotkut kevyimmät kevytsähkärit painaa niin kuin alle 16 kiloa. Okei. Ihan niin kuin, se riippuu vähän siitä pyörän tyypistäkin sitten, että kuinka paljon on joustoja. Joo, ja sitten jos vertaa luomupyörään, niin paljon siinä on sitten? No sitten vastaava luomupyörä, tämmöinen trailipyörä, missä on 150 milliä joustoa, niin ne painaa sitten sen niin kuin, sanotaan semmoinen perusversio, niin 14 kiloa, ehkä noin 6 kiloa, 5 kiloa vähemmän kuin sitten taas tämmöinen kevyt sähkö. Okei. Se ero on aika pieni jo sitten siinä kohtaa.
Onko tämä nyt hiilikuiturunko? Tässä on hiilikuiturunko, joo. Eli tämä on Superiorin iXF 9.7 malli. Ja tässä on niinku hieno, kaunis hiilikuiturunko ja hyvät komponentit. Ja ehkä kuriositeettina on kiinnostavaa mainita, että tässä on myös DT Swissin alusta. Eli nämä iskarit on DT Swissin, joka tunnetaan enemmän kiekkovalmistajana, mutta ne tekee ihan huipputason iskareet kanssa. Okei. Okay. Erityisen alkuherkkiä ilmeisesti, että siinä on niinku se sellaista eroa, ja nyt on vähän vähemmän vaimennettuja kuin esimerkiksi Foxin ja Roxoxin iskarit, jolloin se voi olla harrastajalle miellyttävämpi ja ehkä semmoinen paremmin niinku, vähän rauhallisempaan ajoon soveltuva iskarityyppi. Joo. Toki niitä sit säädöillä saa näitäkin. Ihan kilpakäytössä käytetään paljon kanssa. Joo. Onko tässäkin vaihdettava akku, jos se hyytyy? Joo, tässä on tämä akku itse asiassa. Tää pitää itse asiassa varmaan ottaa editoida sun veke, mutta Mikko! Se voi olla tuolta alakautta sitten. Onko iXF:ssä niinku mahdollisuutta vaihtaa sitä akkua vai oliko se kiinteä? Joo. Eli mä voin jatkaa siitä, jos sä haluat. Niin eli tässä iXF:ssä on kiinteä akku ja se on valinta, jonka nämä pyörävalmistajat on enenevissä määrin tehnyt nyt näiden kevytsähkäreiden osalta. Siinä on se pointti, että siitä rungosta saadaan huomattavasti jäykempi ja sitten saa noin kilon kevyemmän siitä kokonaisuudesta ihan silläkin ratkaisulla. Okay. Niissä on parempi ajo-ominaisuus ja kevyempi pyörä, joka sitten entisestään parantaa sitä pyörän käsiteltävyyttä. Ja paljon tässä on nyt sitten vaihteita? Vaihteet on ollut aika vakiot pitkään nyt jo 12 speed. Se on niinku semmoinen vakiintunut viime aikoina tohon. Mutta joo, laadukkaat kaikki komponentit ja kuiturunko ja sitten nämä geometriat on tämmöistä, että vaikka tämä pyörä on niinku kevyt, niin tämä on myös tosi alamäkikelpoinen, että täällä pystyy ajaa yhtä lailla polkuun, mutta sitten alamäissä niin ei tarvitse kyllä yhtään jännittää, että soveltuu niinku semmoiseen enskatyyppiseenkin alamäkiajoon tämä pyörä. Joo. Mitäs hintapuoli? Tämä on 7790 muistaakseni tämä suokkari. Joo. Se pitää vielä tarkistaa, mutta suunnilleen siellä hujakoilla, että puhutaan jo vähän tämmöistä enemmän niinku paremman tason pyörästä. Joo. Mutta näitä niinku on hyvin eri tasoisia komponenttivalikoimiin löytyy erilaisia hintapisteitä. Että Joo. Takuasioista, niin näissä pyörissä on 5 vuoden runkotakuu. Joo. Ja komponenteilla on se tyypillinen yleensä, sehän vähän vaihtelee niin kuin komponenttivalmistajasta, mutta yleensä se on se EU-kuluttajasuojalain mukainen 2 vuotta. Joo. Jollain komponenttivalmistajalla voi olla pitempikin. Joo.